No niin, hei vankat katsojat pitkästä aikaa taas. Tänään pelataan taas PUBGia. Pitkästä aikaa muutenkin videota tulee taas Nobleboy-kanavalle ja ei muuta kuin hypätään peliin. Näin. Boom. Täällä me olemme ihmeellisesti teleportanneet tänne maailmaan. Mappinahan meillä näkyisi olevan tämä, en tiedä. No itse asiassa tuollahan se lukee Erangel. Ja sooloa pelataan aika hyvä linja, mennään tästä keskeltä suoraan. Sen mä sanoisin, että mennään tonne. Toi on... No itse asiassa se ei oo enää, tähän tuli päivitys mun ymmärtääkseni ja tuolla ei enää oo manalaista mestaa, mutta tuolla ainakin joskus oli aika hyvä looting mesta, joten mennään ehdottomasti katsomaan, että jos sieltä jotain hyvää saatais tähän peliin. No niin, nyt me hyppäämme tänne näin suoraan kohti meidän landing-paikkaa. Laskeuduttu. Okei, no heti ainakaan luutti ei vaikuta mitenkään erityisen paljon. No kuusakskouppi, se kyllä kelpaa. Painkillereitä kelpaa ihan hyvin. Bandage, ei tää hirveän hyvää. Täältä ei enää pääse maan alle, ennen täältä pääsi. Tästä lautojen läpi näkyy maan alle. En tiedä miksei sinne pääse. Mutta ei vain pääse. Täälläkin on tämmönen juttu. Tästä pääsi ennen maan alle, mutta ei pääse enää. Vois koittaa heittää granaatin siihen. Testaa räjähtääkö se siihen tiemeille. Tää näyttää nyt eri toteen melko huonolle. Koska me ei ole löydetty mitään kunnon asetta. No okei, no sniperi. Tää kelpaa ihan ok. Tarviis jotain vielä tehokkaampaa, parempaa. No täältä. AC32. Siitä tykkään ehdottomasti. Tässä tilanteessa. Tää on lisää ammuksia tähänkin. Sniperiin. Niin laitetaan siihen skouppi noin. Kitti. Red dotti. Täällä ei nyt oo granaattia missään. Mä nyt ihan tylsyyttäni ammun tähän. Oho! Näköjään siitä sittenkin pääsi. Mä en itse asiassa olettanut, että siitä pääsee. Näköjään siitä sittenkin pääsi. Kyllä täällä on näköjään yhä tää maanalainen mesta. Tää pitää nyt vaan näköjään sit tietää, että täällä on tämmönen aika siisti juttu. Ei kyllä vissiin yhtään parempaa luuttia, vaikka täällä tää onkin. Täältä sisälle löytyisikö täältä jotain hyvää? No, eksti. Se on ihan ok meille. Joo, kun mä sitä me ei haluta. No en mä nyt tiedä, oliko tää nyt niin hyvä ländi, mutta ei tää nyt mikään huonokaan ollut. Mä oon aika kaukana kyllä alueelta, jotenka nyt juoksemismontage. Välissä tsekataan tää mesta, että onks täällä mitään. Täällä ei ollut mitään juoksumontage jatkoa nyt. Gotta go fast, too fast, too fast, faster, faster. Moving at speed of sound, quickest hedgehog around. Oh no.
Juoksu montakin loppuu. Mä kuulen auton ääntä. Mä oon kuollut. Apua. Kuulostaa tossa huonolta. Minne auto meni? Missä auto menee? Auton ääni loppu. Alkoi kuulumaan ampumisen ääniä. No, onneksi auto ilmeisimmin häipyi. Kuulen auton äänen taas. Jossain kaukana. No täältä se ei ainakaan pysty näkemään mua toivottavasti. Ja sitten... Oh. Okei, ei mitään. Chillisti. Sitten uintimontage. No niin, nyt tänään ollaan taas saatu juokseminen hoidettua ja päästään tänne alueelle. Tää on nyt silleen, että voisin mennä tänne joksikin aikaa vaanimaan, että jos tänne tulisi joku tyyppi. Mä muistan tämän paikan, että tää saattaa olla moottoripyörä. Ei oo. It was at this moment that he knew. He fucked up. Että just niin mä ajattelinkin tämän jutun. Joo, kyllä. Oli kyllä aika hieno. Katsotaas vielä Deathcami. Tää ei vaan kämppäs täällä. Mä tuun tuolta niinku avaa, tai tuun jostain ikkunasta yli. No se meni aivan mahtavasti. Ei muuta kuin uutta peliä vaan. Voisin tehdä tän niin, että mä pelaan yhden soolon, jonka mä pelaan, ja sitten mä pelaan duo, ja sitten mä pelaan squadi. Eli nyt on duo. Pelin olemme nyt saapuneet. Mappina meillä on Taego. Ja lentoreitti näyttää tältä, mihinkäs me nyt lendetään. On näkyy selvästikin followaan mua, jotenka mun pitää tehdä jotain fiksua. Voisin ehkä yrittää mennä aika tonne mapin keskelle. Jonnekin menen tuohon terminaalin viereen tonne noin. Musta tuntuu, että toi voi olla ihan fiksu ratkaisu. Pahimmillaan sinne tulee tosi paljon tyyppejä. Parhaimmillaan sinne ei tule yhtään tyyppejä. Joo, katsotaan täältä näin. Ja mennään kohti ländiä. Tänne ei näyttäisi tulevan nyt ihan kauheasti tyyppejä, joka on hyvä juttu. Toinen juttu, mikä on aika huono juttu, on se, että kun mä katoin mapista tätä paikkaa, niin tää näytti semmoisille toisenlaisille jutuille, missä on sisällä asioita. Me lendättiin just paikkaan, missä ei ole mitään. Hyvät kartanlukutaidot, mahtavaa. No onneksi oli taloja vieressä. Mennään katsomaan, josko näistä nyt löytyisi jotain, millä taistella. Huono liivi. Haulikko. Huono sniperi. Huono sniperin tähtäin. Tai huono tähtäin sniperiin. Okei. Tässä täällä on. Quick Draw Maggie.
Täällä ei oo mitään hyvää toistaiseksi. Ehkä AKM nyt kelpaa tässä tilanteessa. Itse sinänsä tästä aseena tykkään, mutta menköön nytten tässä tilanteessa tämän kerran. Sitten 4-scope tähän näin. Mennään tänne. Mikähän tämä tämmönen on? Tää on joku terminaalin vieressä oleva isompi mesta. Toivotaan, ettei tää ole ihan täynnä tyyppiä. Bensaa. En tarvitse. Voin ottaa kyllä tän ja käyttää nyt ainoastaan näitä 5,5 millisiä aseita tässä pelissä, kun mun snipu on semmonen. Yleensä kun mä niin teen, niin täältä tulee joku tosi hyvä isompi kaliberinen ase, mutta ihan sama nyt, että mennään näillä. Tässä olisi aika hyvä ollut kyllä tuommoinen juurikin isompi kaliberinen ase, mutta ei nyt oteta sitä. Joo. Tässä kaikkea muuta täältä löytyy. Oh, hups. Ei näy missään ketään. Tavallaan hyvä, mutta tavallaan huono. Huono ainoastaan sillä tavalla, että ei pääse tappelemaan. Missään ei näy ketään. Mutta kuuluu kyllä. No niin, nyt joku tulee kuolemaan tänne. Kun jengi ampuu tuolla, niin ei kuule missä se pyörä menee. Ei se enää mene missään. Ärsyttävää. Tälläkin on moottoripyörä.
pyörii, mutta nää ei oo ajokuntoisia. Täällä on autokin ja kaikki. Kyllä. Pystynkö mä menemään tän Uatsen katolle? Se meinaa aika lottovoitto, jos tän katolle pääsis tässä tallissa. Mä ajan tän ihan tähän sivuun. Mä menen tän kautta tähän konepellille. Ei sen katolle vissiin on mahdollista päästä. Se olisi ollut vaan aika OP-tekniikka päästä tän katolle ja ampuu jostain ikkunasta. Tohän on aika hyvä kyllä tästäkin ihan vaan ampuu näin. Tai ei kyllä olekaan, koska ei tästä pysty. Ihan sama lopettaa pelleily. Ton mä kyllä nyt itse asiassa mä vähän jätän näitä ammuksia pois, vaikka puolet. Ja otan tän SKS:n tän aseen tilalle, koska se on kuitenkin niin paljon parempi kuin toi. Tää kuitenkin ampuu aika paljon lujempaa ja on isompi kaliberinen, joten se on enemmän hyvä tähän tilanteeseen ehkä. Kun pääsis jonnekin korkealle ikkunaan täältä tähystämään, niin olisi aika päheä. Haluaisin korkeamman. Mutta onks tuo kattoja? Ei kai täällä pääse sit korkeammalle. No tää itse asiassa ajaa ihan asiaan. Tuolla on toi mun tiimeitti. Melkein tapoin. Meni ihan loveille. Mihin se nyt meni? Se jäi tonne kulman taakse. Oi. Missä menee auto? Ja laittu stämpi. Tuonne päin. Päästä ikkunasta läpi nyt. Tiedä, laittoiko tän stampin tonne sillä, että siellä on joku tyyppi vai miksi, mutta katsotaan. Siellä ei näy ketään, siellä voi olla, mutta koska siellä ei näy, niin mä en nyt välitä tässä vaiheessa. Se laittaa stamppia tonne, niin mihin mä äskenkin katoin, että olisiko siellä joku tyyppi, joten tai siis ammuinkin sitä tyyppiä. Löytäisinkö mä sen nyt tähtäimeeni?
näy ketään, mutta alue tulee kovaa vauhtia, joten nyt pitää päästä pois täältä aika nopea. Onneksi ei ole kaukana tuo toinen puoli. Nyt mä oon tosi aukealla, joka on kyllä todella huono juttu. Koska mä saan kohta luotia aika paljon. Tuolla se on. Toi on tyyppikenä. Meillä on näin yhdessä vaiheessa. Sillä oli samanlainen pinkki asu. Ottikohan se auto vai joku toinen auto? Siitä en tiedä, mutta laitaas täältä näkyisikö sitä. Shit. Nyt olemme pulassa. Olemme aika vahvasti pulassa. Nimittäin joku headshottas mut. Ja jos ei toi tyyppi tuu revaamaan mua, mä oon dead. Ja toinen ongelma on se, että jos se tulee revaamaan mut, mun kypärä on dead. Okei, se tulee revaamaan mut. Hyvä tiimeitti. Mutta seuraavaksi sitten, mistä mä saan uuden kypärän? Jätään kitti. Painkilleri. Otetaan granaattimessiä. Toikin vaikka on level 1 on nyt tässä tilanteessa varmaan parempi. Okei, ongelma-alue on todella kaukana. Ja mulla ei ole autoa. Niin tää voi olla isokin ongelma. Mä en oo enää kovin kaukana sieltä alueelta. Ton kartan mukaan. Tää aika pitkä matka tälleen kävellen. Kohta pitää vielä hiilatakin. Hiilaan nytten yhden kitin. Ja mä voisin kanssa myös juoda yhden ES:n, kun niitä on tossa. Sitten juostaan. Okei, onneksi toi alue ei oo todellakaan tosta toi suojattu alue kaukana tosta alueen loppumisesta, joten mä saatan vielä selvitä. Okei, nyt kuulostaa aika pahalle. Toi ase, mikä ikinä se olikaan, niin se oli törkeen tehokas. Joten todennäköisesti jos tyyppi osuu mua sillä mihinkään kohtaan mun hahmoa, niin mä olen kuollut. Jotenka hiilataan täysin. Ja sitten rukoillaan. 24 tyyppiä vielä jäljellä, joka on silleen aika paljon. Tässä vai näin pienellä alueella. Täältä suunnasta kuuluu tuolta kuuluu jostain ammuskelua. Mutta missään ei näy ketään. Olisi
pitäisi epäillä, niin tuolla taloissa on varmaan joku tyyppi. Melko hyvin todennäköisesti. Oli kyllä taas jossain lähellä joku. Niin se laittoi stämpi. Anne päin. Ei siinä on puita edessä, kamaan. Tuolla menee tyyppi. Ton mä tapan, kun se pysähtyy. PUBG on kyllä siitä harmillisen realistinen peli, että kun sitä sampuu ollenkaan, niin jengi kuulee sut, ja sit sulle käy se, mitä mulle käy 5 sekunnin päästä, eli kuolema. Kuka mut ampuu? Ai niin, en mä pysty kattoo edes deathcamia, kun niin vastikään kuollut. No sitten vielä yksi squadi, niin kuin hetki sitten sanoin. Squadi, ja tästä se lähtee. No niin, ja täällä näkyisi olevan squadi kasassa. Moppina on taas Erangelia. First person squadi. En tiedä minne mennään, mutta kun tuo yksi pelaaja tonne Ruinselle laittoi stampin, niin eiköhän me sinne mennä. Turhasta on alkaa kinaamaan vastaan. Ja sitten mentiin. Mä en tiedä tosta Ruinsista, onko tää kuinka hyvä ländi. En oo kovin montaa kertaa tänne ländännyt. Tän näyttää ainakin melko tyhjältä paikalta. Täällä on mitään. Vai onko? No, ihmisiä täällä ainakin on. Pakoon, mulla ei oo mitään asetta. Pakoon vaan. Eka se mikä löytyy ja mennään tappamaan toi. Hän, tuolla, tuo. Sinä. Miten menee? En usko, että kovin hyvin. No ei varmaan senkaan suhteen, ettei sulla ollut mitään luuttia. Tää on auki. Se voisi olla tässä tilanteessa. Mä en kovin usein käytä sitä, niin testataan nyt jotain uutta. Ei nyt mitään uutta, mutta jotain mitä ei ole tullut ennen paljon käytettyä. On vähän liian iso skouppi, ehkä sarja tuli aseeseen, joten se voisi olla ihan hyvä saada vaihdettua johonkin pienempään, mutta käytetään nyt alkuun tätä. Millaista luuttia nää tiimeetit täältä on saanut. Toivotaan, että jotain hyvää. Hetkonen, täällähän on joku bunkkeri. Mikäs tää tämmönen on? Täällä on niinku shelteri, että tuolla pitäis näitä olla, mutta eiks tänne pääse? Näyttää siltä, että vois päästäkin jotenkin. Mä en tiedä vaatisko tää niinku granaatteja. Näyttää vähän siltä, ei kun AC on blokattu takaa, ei sinne pääse. Täällä on lisääkin näitä sisäänkäyntiä, että voisiko täältä oikeasti päästä jostain jonnekin sisälle. Tuolla on tyyppi. Ei kovin pitkään.
Saatiin se siitä. On nyt knokki, eli sillä on teammate jossain todennäköisesti tuolla talossa sisällä. Finataan se silleen, ettei se vahingossakaan nouse sieltä ja tee mitään tyhmää. Mä en näe missään sitä sen teammatea, mutta mä kuulen sen kyllä. Onkohan mä tällä hetkellä jonkun tähtäimessä? Varmaankin. Mietin, että ihan kun mä olisin jossain tuolla suunnalla nähnyt tyyppejä. Ehkä. Mä en ole nyt ihan varma. Joten mä voisin hitaasti koittaa mennä tänne päin. Katsoa, onko täällä jotain. Nää sniikataan, ettei ne kuule niin hyvin. Missä mua ammutaan? Tää on aika surkea kivi, minkä takana olla. Tää ei suojaa mua varmaan kokonaan, tää kivi veikkais. Mä teen niin, että mä yritän speedrunaa tonne mäen toiselle puolelle, ettei mua ammuta tuolta takaa. Nyt jos täällä on tyyppi tän mäen päällä, niin se on sitten kuolema ja voi voi. No ei ollut. Pommia kuuluu tänne. Tässä on yksi tyyppi tekee jossain tuolla. Ihme tyyppi. Oho, tää on mun tiimeetti. Multa lähtee tuolla. Mä nyt tammu sitä, on meidän tiimeetti. Chillaa. Ase selkään, niin pääsee nopeampaa. Hän tekee samoin. Ei teekään, vaan ottaa pistoolin käteen. Mistä kuuluu tuo? Tuolta. Tuolla meni pelaaja. Taas noin. Sitten laitetaan single. Katsotaan. Oli kyllä niin kaukana, että en mä kyllä pysty sitä varmaankaan etenkään tällä aseella ampumaan mitenkään. Mä taas takaisin tämä. Tuolla. Ei mun aseella pysty ampumaan tänne. Eikä oo snipu. Ei tätä edes näe tätä ampusta, mutta mä näytän. Ei mitään näissä. Osuin siihen ehkä. Tai mä en tiedä, että oliko se joku muu kuin mä vai osuin mä siihen, mutta joku siihen osui. Tuolla kyllä lentää. Mitä? Okei, nyt lähti ihan tuurilla, sain knokattua jonkun vahingossa. Ihan sama, yrittää vaan ampua sinne. Ehkä sieltä joku delata ja okei. Ihan sama, lopetetaan räiskiminen ja lähdetään jonnekin.
Okei, nyt mua ammuttiin. Sain kultapassia. Tossa on tyyppi, kato. Mitä? Okei. What is here? Nothing. Vaihdetaan toi nytten tohon. Nää on jengi täällä lähellä. Ollaan pommialueella, pojat. Nyt pitää lähteä. Eiks mä vaihtanut sitä tähtäintä? Vaihdoin. Mä heitin maahan. Oots tosissas? Mihin se meni? Missä mun tähtäin on? Tossa. Mihin te nyt menette? Me ollaan keskellä pommialuetta. Me kuollaan tänne. Sitten vaihdetaan tää näin ja nyt. Näin, hyvä. Tuohon hiilaa itteeni vähän sen. Level 3 vesti. Se on kova. On tosi kova. Ketä nää ammut? Tän ammut. Ymmärrän yskän, että siellä on henkilö. Ilmeisesti. Ampumista. Tulee muakin jo luote ja mullekin. Siitä kaikki. Mä oon nyt kiven takana piilossa, mua ei näe. Ehkä, toivottavasti. Tää on tuolla. Mä en tiedä mitä toi on, mutta jotain siistiä. Mä en tiedä miten mun pitäisi päästä pois täältä sitten jossain vaiheessa. Voi olla vähän mahdotonta. Koitan mennä näiden talon luokse. Oota, ettei mua ammuta. Tällä matkalla enää 32 tyyppiä jäljellä. On hyvä. Olisiko täällä jossain nyt snipu? Tää on nyt selvästi... Ois täällä. Tää on nyt selvästi sniputuspeliä, jotenka... Otetaan sniperi tähän
tilanteeseen. Pistetään toi tuohon ja toi tuohon, niin peli ehkä kulkee paremmin. Täällä on auto. Kuka ajaa autoa? Ei sille mitään ole tehtävissä, että siellä on auto. Antaa olla. Tuolla. On liian pieni tähtäin tähän hommaan. Tuollakin on tyyppi. Hyvä, toi on vaan tiimeet, joka ajaa autoa. Tuolla on tyyppi. Osuin siihen kerran. Oh. Yksi nössö lähtee pakoon, meinaa yrittää lähteä. Ei. I'm dead. Tilanne vaikuttaa huonolle. Revaako nää meidät vielä? Toi on revattu, revaavatko ne mut? Revaavat. Very kiva. Very fun. Juostaa vaan täysin pois.
Mistähän ne ampu? I don't know. Älä nyt olla karjumaa. Mä kuolen pian. Niin kuolet nyt näköjään sinäkin. Kuollaanko me kaikki? Ei kuolla. Me kuollaan tohon stormiin, okei. Mä en ehdi vetää kitti. Hyvästi. Jaa. Tämä taitaa olla nytten tämän videon loppu tältä kertaa. Kiitos kun katsoitte ja pistäkää kanava tilaukseen ja tykkäystä videolle, niin saadaan lisää videoita ja ehkä pitäisi alkaa uppaamaan taas enemmän videoita tai striimejä, ei ole pitkiin aikoihin nytten mitään tullut. Mutta ei mulla muuta. Hei hei ja pysykää elossa.